Oho, se on tuas päivä. Nyt on tämä leikkurin kamerajärjestelmä sitten etennyt tuommoiseen vaiheeseen. Eli kaapin perältä löytyi tämmönen langaton analoginen tällä kertaa, niin pikkunen kamera ja siihen löytyi sitten jonkunnäköinen linssikin. En tiedä miten tuo nyt sitten öyhähtää, mutta katsellaan. 9 voltin batteri mennöi sitten sähkön syötöksi siihen tuolla viisiin. Ja siinä on semmoinen pikkunen telinekin rakennettu ja vähän tukkea on tuolta takkoa otettu ja takko ja eestä. Tullaan vähän niinku tuommoinen kolmiotukisysteemi tuohon. Ja siellä on vähän jotta kumijokki tuolla välissä ja kameran välissä kanssa, että niin katsotaan, ruppeeko se mitenkä tirisemmän. Joo, sitä pitäisi nyt ruveta kokeilemaan sitten tuossa ja kahtelemaan, että niin tullaanko tästä nyt mitään sitten. Lähdetäänpäs kahtelemaan se vastaanottokomitea tuonne yläkertaan telekkarille. Pannaan tänne tämä patternäppari kiinni tuolla tavalla. Sitten otamme tuosta ohjaimen, pannaan siihen sähköpiele, leikkuriin sähköpiele ja tankki täyte. Ja sitten pellolle. Joo, nyt sitä ollaan siellä yläkerrassa ja niin kuin näkyy, niin on askareltu pikkusen ja tuommoinen löyty. Eli tämmöinen niin kuin AV-linkki, missä tullaan sitten tuon kameran kautta niin kuin ääni ja kuvaa. Ja 12 volttia syöpi tuo rasio tuolla tavalla. Sitten on F-liittimellä tuo antenni. Antennina on sitten semmonen pikapatentti, pikkunen dipoli siinä. Ja tuossa on sitten tuommoinen viritysmutteri, että niin saapi pikkusen sitä kanavaa sitten passattua sillä, jossa ei ole kohdalla. Eli sen kameran lähettämän taajuuden mukaan. Joo, katsotaanpa sitä antennia. Tieltähän se ruppee tulemaan se antennikin, että niin siinä on tuommoinen keksintö, että niin on sokeripala ja sitten on tuommoiset pienet viikset pantu kahta puolta ja tuo koksilähtö on sitten tuohon vastaanottimeen. Eli tämmöisillä evväillä niin katsotaanpas, tuliko siihen kuvaa. Eikö vaan kuvaa näy telekkarissa. Pannaanpas kamera tuohon jalustalle ja ruvetaan kahtamaan sitten, että miten tämä systeemi pätkii ja päivittyykö tuo kuva sitten niin kuin reaaliaikaisesti ilman semmoista ylimääräistä rutiinatahta. No niin, nyt se on tuo leikkuri tuossa niin kuin entisellä paikallaan niin kuin eilen, niin nyt ollaan itse siellä sitten niin kuin huoneiston puolella. Siinä on kaakosjävin. Katsotaanpas nyt, kun ajetaan vaikka eteenpäin, että niin liikkuuko. Liikkuu. Ja pyörii niin kuin tuolla tavalla. Kuva ei ole kovin kaksinen kyllä tässä kamerassa, että se tuo varmaan tuo linssikin tekee osansa siihen, mikä lienee joku vanha linssi siinä, mutta kuitenkin, että näyttäisi tuo kuva jo pysyvän mukana aika hyvin tuossa. Tehdäänpäs nyt sillä viisiin sitten, että niin käynnistetään moottori, eli annetaan sille taas ryyppyä tuosta vähän ja katsotaan lähteekö käyntiin. Ei vielä. Melkein lähti. No niin. Kuva-aaltoilla on vaan pikkusen. Eli ei ole pahaa. Ruvetaanpa sitten kahtomaan, että mitenkä se nyt tällä sitten onnistuu. Tuossa kamerassa ei tajettu valkotasapainon sijaito oikein hyvin pelata. Tai sitten siinä on semmonen linssi, kun niitä muutamia oli tuossa aikoinaan, mistä puuttuu tuo IR.
filteri, niin tuota se tekee tuommoisen aika hailakan siitä. Mutta kuva näkyy jo aika hyvin, eli tuota niin tällä periaatteella näyttää sitten onnistuvan tämä homma. Ja pystyy näköjään ajamaan aika pitkällekin, eli tuota niin se ei rupea sitten pahasti pätkimään. Käy vaanpas tuolla tuota nurkkoa vähän leikkoamassa, ajetaan vähän hitaammin tuohon rinteeseen. Tuossa kun näkyy se karamoottori, mikä sijättää sitä korkeutta, niin tuota ajetaanpas tuosta pikkusesta alaspäin rinnepaikka, niin se menee vähän valua. Ajetaan pikkusen alaspäin tuolla tavalla, niin tulee lyhempi nurmikko. Sitten mennään tuon tuota puuskan juurta vähän pöllätetään tuossa. Siinä tuli joku kasvealue. Noin. Täällä ei ole hirveästi leikattavaa ennen kuin tuota niistä eilen tuli pyöriteltyä tuossa. Tuossa on joku horsmankäkkyrä, katsotaanpas lähteekö kiikku mukaan. Joo, eli antenniteknologiastakin on vähän kiinnittämä homma nyt sitten tällä kameralla. Mutta nyt siinä alkaa jo pysyä tuo kuva kuitenkin mukana, että se on eteenpäin. Vaikka tuo kuvan laatu nyt ei ole kovin ihmeellinen tuossa. En muista, tulikohan tämä kamera sitten jossakin tuota niin rojuissa mukana silloin, kun niitä aikoinaan jättää tuota niin hommaili tuossa. Vai mistä se on peräisi? Näkyy tuonne saanan taaksekin pääsevä ihan hyvin. Mennäänpäs tuonne päin. Käyn vain tuolla rannassa kahtomassa. Ylettääkö tämä sinne asti? Tuossa on portti, siitä pitäisi päästä läpi. Joo. Aika hyvin kantaa kyllä, että siinä on saanan rappuset. Nyt ollaan jo lähellä sitä systeemiä tässä, että niin tuota se rupeaa onnistumaan tämä niin kuin sohvalta käsi ajelu, että niin ei siinä. Se on ihan hyvä. Ressu talli on siinä. Pyöräytetäänpäs tuosta ympäri. Pientä katkoa on tuossa, mutta eipähän siinä. Entäs tuo nurkka? Tähän pitäisi vielä tuota niin niittomurska rakentaa tuohon eteen, niin olisi se hyvä semmonen pikkunen, niin sillä saisi vähän pöllätettyä paremminkin noita karkeampia paikkoja. Käydäänpäs tuolla kahtomassa puskan Jussina. Tuosta ajetaan vähän tuota pieltä tuolla viisiin ja tullaan kasvihuone eteen. Noin. Nyt se on huomattavasti helpompaa tällä tuota, niin ajoa, vaikka tuo kuva nyt on vähän tuommoinen ylivaloituksen puolella pitkän matko. Mutta kuva pysyy kuitenkin kohtuu hyvin siinä, että ajetaanpas nuo hörytteet tuosta nurkasta. Noin. Käännetäänpäs tämä värkki näin päin ja tuota niin mennään pakilla. Ja ajetaan toiseen suuntaan vielä tuo nurkka tuosta vähän hitaammalla vauhdilla.
tuolla tavalla. Huomattavasti helpompi on nyt tämä systeemi. Sitten mennään tuonne päin. Nostetaan terää ylös tuossa. Karamoottori pyörähtää tuonne yläasentoon tuolle. Ja tuossa on vähän noita höyryteitä, niin ajetaan tuonne mäkkeen. Tuolla tavalla. Joo. Ei tarvi siimaleikkurilla kaikkia ajoita. Ajetaanpas tuosta. Tuossa on semmonen pikkunen raparperipuska tuossa nurkassa, niin ei ajeta sitä rikki. Mutta nämä jo ottaa tästä, nämä höyrytteet kyllä rinteestä pyöräytellä. Noin. Kissatti tuli kahtomaan, että niin, mitä sillä tapahtuu oikein. Meidän tämä alkaa olla semmoista vähän niinku virtuaalimeininkiä tässä ruohonleikkuussakin, mutta tapahtuu ihan oikeastikin sitten asioita pihalla, niin se on aina eteenpäin. Kameran kuvanlaatu vaan kohdalleen, niin sehän on tämä keksintö sitten siinä, että pikkusen niin laajempi linssi siihen vielä, että tuolla tavalla. Tehdäänpäs nyt semmonen pätkä vielä, että niin istutaan sohvalla ja katellaan. Elikkä tästä ikkunasta kun kahtoo, niin se leikkurihan on tuolla nyt menoissa, mitä rinnettä äsken tuosta ajeltiin. Se on tuolla oksan takana piilossa. Joo. Tuolta kun pyörättää, niin tullaan hyvä. Ajellaanpas tuosta pöydältä loput sitten, niin katsellaan mitenkä öhähtää. Nythän tämä on ihan eri tasolla tuosta tämä mukavuus tässä, että niin nurmikon leikkuustakin saadaan tämmöistä niinku mielenkiintoista. Tuonne ei mennä, mutta niin käy vain tuossa vielä tuo saunan nurkka leikkaamassa nuo hörtteet tuolta. Mennään vähän pienemmillä pykälillä, niin siitä tullaan hyvää. Meinas jäädä kiinni tuossa, kun siinä on vähän pehmeä paikka tuo. Siinä on semmonen pikkunen monttu tuossa puolessa välissä, mutta eipä siinä. Tälleen vähän haukuttelua, niin kyllä se siitä männöökin. Tuonne noin. Teräkin on yläasennossa tuossa, niin eihän siinä mitään. Käännetäänpäs tämä värki ympäri tuolla tavalla, niin kokeillaan aio tuonne talliin, että niin onnistuuko se. Siinä on jonkunlaisia katvealueita tullaan nyt tuossa, kun tuo antenni on tuossa seinällä, mutta sen just tosiaan tuommoisen kattoantennin tekköön tähän systeemiin, niin sitten se alkaa jo pelaamaan paljon paremmin, että niin
kantaa hyvin niin tämän niin pihamaan alueen tuosta. Ajellaanpas nyt tuonne tuota talon takkoa. Siellä se saattaa ruveta pätkimään, en tiedä kyllä, mutta luulisin. Mutta jos piästäis autotalliin, niin se olisi ihan hyvä. Mennään vähän hittaamalla vauhdilla, niin ei ajeta kaikkia yli, ketkä vastaan tulloa. Joo, siitä se vaan näkyy tuleva. Kottiin päin. Pientä katvetta näkyy olevan tuossa antennissa, että niin se on vähän huono suunta tuonne talon taakse, mutta kyllä se siitä. Lähemmäksi tullaan ja tuo rannan puoli, minnekä se nyt sitten olisi vähän niin kuin enempi, niin otollaan, niin näkyy pellova ihan hyvästi. Eli katto antenni siihen. Laitto sammutettaanpas tämä leikkuri nyt tuosta. Noin, ja ajetaan sitten tuonne talliin se takaisin. Pitäisikö ajaa vielä niinku peräeellä oikein? Tuota linjoa myöten tuosta. Noin. Sattu keskelle. Sehän on siinä. Eli kokeilu pelasi ihan hyvästi ja niin pientä hienosia, että ei kun parannua. Joo, näkyy leikkuri tulevan takaisin, niin ja ne pannaanpas tuo ovi kiinni tuosta, niin ei tuo kohina kuulu niin paljon. Niin, kamerakin näkyy pellova suhteellisen hyvin, vaikka on tuommoinen pikkuinen kikkara. Tuohan parempi linssi, uusi antenni tähän, samoin kuin sinne vastaanottopuolelle, eli panis sen tuonne katolle. Ja semmoista peliä, sillä se rupeaa onnistumaan. Lyhyemmällä polttovälillä tuo linssi, niin se pikkusen laajin. No tuo kuvaakin tuossa sitten tuonne päin. Vaikka sinne tuo resoluutio ei ole kovin kaksinen, mutta näkyyhän tuolla pärjäävä. Semmoinen efekti tällä kertaa. Tämä on testi numero 2 tälle, eli pannaan vaan sähköt poikkeen ja ruvetaan kahtelemaan sitten taas toisenlaista viritystä siihen. Tämä ei ottanut hirveästi aaltoilua siihen kuvaan, että niin se näkyy olevan aika jämäkästi ja niin kun kumia on vähän välissä, niin se näyttää auttavan siihen. Tietenkin riippuu kamerastakin, mutta silleesti. Ei muuta kuin palataan astialle ja taas uusia juttuja kohti.